Mitä sanot? On kyllä hauska peli. Tulee vähän tietyllä tavalla niinku supra mieleen. Tai supra tai niinku akrolite. Et just tommonen alumiininen soundi. Okei. Kiitos Joona Räsänen tästä esittelystä. Kiitos, kiitos. Vielä pari sanaa tuosta tämän virvelin herkkyydestä. Joo, tää on niinku silleen kivaa virveli, että voi soittaa niinku tosi hiljaa ja silti niinku toi matto reagoi ihan tosi niinku herkästi ihan niinku hiljaisempinkin iskuihin. Mä oon vähän demoa. Eli tuo rumpu ei anna anteeksi ghostisoittaja, jos siellä on huteja. Jep, ja huomaa kyllä, että pitää ehkä hiljaa soittaa vielä, treenata itsekin. Joo. Tämmönen siitä nyt tuli. Eli ääntä selittää varmaankin tää rakenne, kun siellä on tuo ympäri runkoa menevä hengitysaukko ja se, että ala osa rungosta on snadisti isompi kuin yläosa, jolloin se oikein niinku alhaalta ylöspäin pääsee niinku soimaan se alakaava. Tämmönen rumpu. Ei muuta kuin huutokauppaan sitten ostohostialassa. Kyllä.